No, skool. Skool, kippis. Kippis ja kulaus. Ja kulaus. On aika pelata taas peliä. Nimittäin peliä nimeltä Kumpi todennäköisemmin. Ja tällä kertaa mun Instagram-seuraajat lähetti noi kysymykset. Mm-hmm. Ja tämä on vasta osa yksi, koska niitä kysymyksiä tuli niin paljon, että me voidaan pelata tätä parikin kertaa. Mutta peli siis menee sillä tavalla, että jos sä luulet, että pappa todennäköisemmin, niin näytät eteenpäin pappaa. Mm-hmm. Tai jos Lotta todennäköisemmin, niin näytät Lottaa, ketä sinä mm-hmm. sieltä etsit. Katso, että joku pakettiauto meni. Eli jos tehdään testikierros, kumpi todennäköisemmin juo kahvinsa loppuun ensin, niin minä sanon, että mä luulen, että Lotta. Ja sinä luulet, että pappa. Mm. Selvä. Riippuu siitä, jos maistuu kahvi. Sulla on vähemmän kahvia kuin mulla, mutta mä olen yleensä nopeampi juomaan. Se on vielä alkujälkkyyttä. Mutta aloitetaan. Tässä on seuraajien kysymät kysymykset. Kumpi todennäköisemmin laittaa ruokaa? Jep, mä laitan ruokaa. Sulle tulee valmis ruoat, niin sun ei tarvitse paljon tehdä. Kumpi todennäköisimmin ottaisi ventovieraan kotiinsa? Niin luulen minäkin. Varsinkin, jos siitä saa hyvää palkkaa. Sitten mä lähden itse jonnekin maailmalle. Ja mulla pistää mun huoneen vuokralle. Kumpi todennäköisemmin hakee postit? Samaa mieltä. Kumpi todennäköisemmin syö puuroa aamulla? Mistä vuodesta lähtien sä oot syönyt? 93. Onko se joka aamu? Joka aamu. Wow, se on aika hyvä. No, paljonko siinä on sitten? 103. 100. Joo, ei ruveta laskemaan, kuinka monena aamuna. 93. Nyt tänä vuosi, kun on 2023, niin siitä on mennyt 30 vuotta. Mm. Niin 30 kertaa 366. Mm, kyllä. Iso määrä tulee, mutta nyt ei mun pää laske niin nopeasti. Kumpi todennäköisemmin laulaisi presidentille? Miten niin? Kyllä se on minun mielestä sinä laulaisit. Kun me ujostelen. Mä luulen, että jos sä tapaat presidentin, sä sanot silleen, että ootkos Sauli kuullut näin hienon laulun, ja sit sä käjautat. Sanot silleen, että mehän ollaan melkein samaan ikäisiä, laulaa vaan mukana. Mm. Kumpi todennäköisemmin unohtaisi jotain tärkeää? No niin, se on selvä. No entä sitten, kumpi todennäköisemmin voittaa tietovisan? Mä sanoin, että minä voitan. No sitä minäkin. Mutta jos on kyseessä lauluvisa, joku, että täydennä tämä laulu, niin sit se on kyllä sinä. Jos on vanhoja lauluja kyseessä. Mm, viiksekkäitä. Vanhoja lauluja viiksekkäitä. Mitä? Tää on särkeä tätä. Niskaa vai? Ei, kun tätä. Ai jaa. Ei tää mikään raaputuspeli. Kumpi todennäköisemmin pitää henkseleitä? Mäkin sanon pappa, mutta mulla on yhdet henkselit ylhäällä. Musta se on ihan tyylikäs asu naisellakin, jos on vaikka suorat housut ja kauluspaita ja henkselit. Mutta en mä niitä kauhean usein pidä. Sulla on melkein joka päivä. 3-4 henkseliä. Vähintään. Niin. Pitäisi lisääkin vielä, ettei tarvitsisi kertaakaan. Niin, ettei tarvitse aina vaihtaa. Niin vaihtaa. Ei ole tullut käytyä katsomassa. Sieltä SPR:n kirpputorilta no, niitä on löytynyt. Siitä löytyy. Mitä ne maksaa 2 euroa kappale, no, jos ei, sitäkään. Ei sitäkään eurollakin. Eurolla, niin. Kumpi todennäköisimmin menee ensin nukkumaan? Samaa mieltä.
Yleensä sä jäät vielä katsomaan televisiota. Kumpi todennäköisemmin nauraa väärällä hetkellä? Mä en ole ihan varma. Mä luulen, että se voisi olla kyllä minä. En osaa sanoa. Minäkään osaan. Kumpahan nyt laitoo joku. Mieltä ja möristä ja toimintaa niin kuin viisastellessa. Jaa, viisastellessa naurat. Kumpi todennäköisemmin myöhästyisi sovitusta tapaamisesta? Mä sanoin, että minä. Ennen sä olit aina hirmu ajoissa ja sä saatoit olla tosi ajoissa liikkeellä. Joo, se on, kun vanhuus ei tuu yksin. Niin, nykyään sä oot vähän hidastunut kyllä, että lähtö vähän kestää kauemmin. Ottakaa. Mutta mä taas puolestani, mä oon välillä niin optimisti, että mä ajattelen, että mä pyöräilen kaupungille 10 minuutissa. Mutta sit todellisuudessa meneekin 15 tai 20. Tai puoli tuntia tai 2 tuntia. No ei nyt onneksi niin pitkä sentään. Kumpi todennäköisemmin haluaa tiskata? Aina. Vai mitä? Sulla on niin puhtaat kädet muuten, että minulla kun välillä on vähän likasetkin, niin minä mielellään sitten saan sitten raaputtaa pois lihaa. Siis sä tiskaat mielellään, jotta sä saat puhtaat kädet? Niin, totta kai. Et sä vois vaan pestä käsiä? Siinä tullut 2 kärpästä yhdeltä iskulla. Astiat puhtaaksi ja kädet puhtaaksi. Jaha, selvä. No se on semmoinen. En tiennyt tällaista. Etkö tullut nyt viisaaksi? Olet tullut nyt sitten. Kyllä mä ihan kädet pesen. Käsienpesy saippualla ja sitten tiskikone saa hoitaa tisket. Kumpi todennäköisemmin nukahtaa kesken elokuvan? Sä nukahdat aika usein, mutta kyllä minäkin nukahdan silloin tällöin. Mä oon jopa kerran nukahtanut elokuvateattereissa. Ja itse asiassa mä varmaan 2 kertaa nukahtanut teatterissa. No, yhden kerran ainakin jonkun. Teatterissa. Niin, niin vaan onko minä useamman kerran käynyt. En taitaa olla, että yhden kerran olen käynyt ja... Enää siinä kuorossa. En mä kyllä tollain sanonut. Mutta mulla on käynyt sillain, kun esimerkiksi jos mä oon ollut vaikka Liinan kanssa Lontoossa, ja mulla on suunniteltu pitkä päivä, mulla on käyty museoissa ja nähtävyyksiä katsomassa ja viimeisenä sitten menty teatteriin, niin ei sit ole enää jaksanut, sit sinne on vaan nukahtanut. Liput mennyt hukkaan. Kumpi todennäköisemmin juttelisi vieraalle? Mitä? Lotta. Jaa. Mun mielestä sinä. En ole. Mä ujostelen. Niinhän sä sanot, mutta kyllä sä oot joskus jopa mennyt kaupungilla ihan jollekin tuntemattomalle ja sanonut, että ootko kuunnellut meidän lauluja? No mikä siinä, mutta se on harvinaista herkkuu sitten, jos mä menen semmosia kertomaan. Ei pidä paikkansa. Kyllä pitää. Mun mielestä sä olet meistä se puhelijantti. Kyllähän sinulla on niin hyvät tuo puhelin. Justkin kerroit, kun olit Olivian kanssa kaupassa, tuon Gubbe Olivian kanssa, niin sitten siellä tuli jotain ihmisiä vastaan ja jäitte juttelemaan. Ketä ne oli? Enpä minä muista. Vieraita ihmisiä? No en minä tiedä, liikö on vieraita. Kumpi todennäköisemmin ehdottaa laulun laulamista? Samaa mieltä. Varsinkin jos radiosta kuulet jonkun. Sitten sulla on toi hyvä lista, mihin sä oot kirjannut näitä. Niin kuin Seppeleppäinen. Tässä muuta. Ei siellä ole muuta. Ai, tää on eri lista. Ei oo. On, sulla oli toinen. Niin on jossakin. Siellä voi olla semmoinen pienempi täällä.
Kumpi todennäköisemmin syö ruisleipää? Kumpi todennäköisemmin nukkuu päikkärit? Sinä, mutta vahingossa. Sä nukahdat tonne, kun katsot jotain televisiota. No niin, vahingossa niin. Minä en tykkää päikkäreistä, kun musta tuntuu, että se on hukkaa heitettyä aikaa. Tää olisi ehtinyt tehdä vaikka mitä ja sitten vaan nukkuu. Mutta kyllä mä tänäänkin nukuin lyhyesti. Mä menin 10:00 nukkumaan, kun mä heräsin 6:00 aamulla. Niin, ja 11:00 jälkeen. Tulin sitten alas. Niin kävin jo kyselemässä, että mitä se, saitko siellä sitten yhteyden tuohon tyttöön? Ah, tuohon naapurin tyttöön, sain. Soititko vai? Mä laitoin viestiä. Ajaa. Joo, eli se tulee huomenna eikä tänään. Tänneekö tulee? Joo. Mm-hmm. Kumpi todennäköisemmin antaa periksi? Mä sanoisin, että jos me keskustellaan jostain asiasta, oli kyseessä sit vaikka tiskikoneen käyttö tai kaappien siivous tai jotain, niin minä annan periksi, koska sä oot aika järpää. Sulla on voimakkaat mielipiteet, että näin se tehdään ja näin se on aina tehty. Että tässä talossa näin tehdään. Ja... juuri näin. Ja minun talo. Kyllä. Kumpi todennäköisemmin löytyy kesällä puutarhaa puuhista? Näin, tietenkin. Joo, pappa. Sitä mä odotankin jo, että siellä on marjoja. Ja sitä aina kun etsin pappaa, niin se onkin siellä marjapensaassa. Se on aika kivaa aikaa. Nyt on pitkä kysymys. Kumpi todennäköisemmin kirjoittaa gradun aiheesta, jota vihaa, jotta saisi jonkun tärkeän ihmisen pelastettua? Mitä se tarkoittaa? No, että kirjoittaisi jonkun tutkimustyön semmoisesta aiheesta, mitä vihaa. Kyllä se olen minä, joka sen gradun kirjoittaa. No niin. Vaikka ei mua kauheasti. En minä osaa tehdä semmoista. Kuule, mä olen kirjoittanutkin yhden kandityön tai osallistunut sen tekemiseen. Ja se oli, se oli niin kuin kansainvälisen kaupan alalta. Mm-hmm. Ja en mä ymmärtänyt siitä yhtään mitään, mutta kyllä mä vaan parhaani tein, kun piti kaveria auttaa. Tuliko paras? Mä itse asiassa muista, mikä arvosantana siitä tuli, mutta pääasia, että tämä kaveri selvisi siitä. Mm-hmm. Se pääsi läpi. Mm-hmm. Vielä kaksi. Kumpi todennäköisemmin tyhjentää herkut kaapista? Mitä herkkuja? No, siellä on vaikka... ei, ruisleipää. Se ei, kun mä luulen, että enemmän makeisia, karkkia ja keksejä. Kyllä mäkin sanoin, että pappa. Mm. Mä luulen, että jos mä haluan herkkua, niin mä käyn ostamassa sen yhden pussin irtokarkkeja ja sit mä syön sen heti. Mutta sitten jos kaappiin tulee jotain suklaalevyjä lahjaksi, niin ne menee papan suuhun. Ja viimeinen. Kumpi todennäköisemmin ui järvessä aiemmin keväällä? Kai se olen minä. Ei sillä, että... minä uskalla. Kyllähän sä uskalla. No ainakin viime kesänä me käytiin monta kertaa apialla. No se nyt oli, se oli kusikuumaa vettä. No se oli kyllä aika lämmintä vettä, niin oli. Mites kun tuossa päikkäreistä kysyttiin, niin onko sulla päikkäreiden aika? Ei ole. Aijaa. Ei ole nuskun nahkat vielä mennyt sille. Mä ajattelin, että sä olit aika hiljainen nyt. Yleensä sä oot puheljampi, niin se on välillä merkki siitä, että sä oot väsynyt. En minä nyt niin hiljainen ole. Joka vastannut jokaiseen. No kyllä sä vastasit. Jollakin tavalla. Kerro vielä, että missä sä olit äsken ennen kuin juotiin kahvia. Missä, kenen kanssa olit kaupungilla? No ja Olavi. Olivia kanssa. Mitä te teitte? No käytiin kahvilla ja ensin mitäs me se järjestin? Niin, mentiin S-Markettiin ja sitten otettiin ruoka, syötiin se sitten ja... sitten se Olivia kävi hakemassa kahvit, sitten mukit sitten ja juotiin. Sitten lähdettiin kiertelemään sieltä niitä, mistä mitäkin tarvii ottaa. Niin, teitte ruokaostokset. Se oli hirmu hyvä, kun sulla ei sitä ajokorttia tällä hetkellä, niin Olivia sitten auttaa näissä hommissa. Te olette melkein joka viikko käynyt yhdessä ostoksilla. No kyllä.
Tietysti sitten, kun tuli suvikö, niin kyllä minä varmaan rupesin tulla pyörällä ajamaan. Joo, se on totta, mutta ei nyt viitsi, siellä on. Pakkasen puolella on ja lunta tulee. No, se on semmoista, että kyllä oma henki kysymyksessä. Joo, ei kannata sitä lähteä riskeeramaan. Mm. Hyvä, kun on tämmöiset oikeat. Tietysti oikeat. Jos laskisi sitten satulan alas, että saisi jalan sitten topattua. Mutta jos rupeaa luistelemaan, niin sitten siis on henkimännöä siinäkin sitten. Joo, parempi näin. Mm. Sitä varten sulla toi Olivia kuppe käy, että se voi olla avuksi. Näin on. Hei, mutta kiitos tästä pelistä. Ole hyvä. Joko se joit? Join. Mä haluan! No, kiitos! Oliko tää nyt kristillinen tasajako? Olipa makeeta. Kun sä laitat sitä makeutusainetta. On hyvä. Kyllä on hyvä. Makeeta, liian makeeta. Hei, mutta meillä on tullut vielä osa 2. Me voidaan vielä jossain vaiheessa jatkaa tätä peliä. No ei nyt heti kumminkaan. Ei. Mä menen jatkamaan mun kirjan lukemista. No niin, ja mä tulin katsomaan vaikka töllöön jo sitten vaikka. Musta vähän tuntuu, että sä saatat nukahtaa. No en minä tiedä sitä. Mä oon aika hyvä tunnistamaan, milloin sä oot väsy, vaikka sä itse väität, no, että et ole. En minä. Kyllähän me viimein, no kyllä me 4 aikaa heräsin tänä aamuna. Mutta minä kyllä kävin vähän aikaa nukuin tuossa. Aja, milloin? No sitten nyt 10. Niin samalla kun mekin menin ylös. No niin, kun siellä menit ylös, niin me asetta mitään kokeilla. Ja kyllä se pitki pieniä pätkiä meni ihan siinä. No se on hyvä. Mutta nyt otetaan rennosti. Sinä katsot telkkaria ja minä menen lukemaan. No niin. Ja kiitos tästä pelistä. No niin, kiitos. Itsellesi. Näin paljon vaivaa tästä.